Arvoisa puhemies, edustaja Rajamäki tuossa pahoitteli, että kukaan täällä ei ole kiinnostunut ei ihmiskaupasta eikä Olkiluodon siirtotyöläisistä. Kummastakin olen kirjoittanut raportin ja tutkinut asiaa mielestäni kenttätasolta hyvin läheltä. Ja kummassakin tapauksessa niin mä en näe, miten tämä lakiesitys millään lailla parantaisi näiden ihmisten asemaa. Päinvastoin. Täällä on tosi moni ihminen vedonnut Kuntaliiton lausuntoon. Sellainen ihminen, joka oli jonkin aikaa sitten iloisesti painelemassa kuntien valtionosuuksien leikkauksien puolesta, eikä silloin Kuntaliiton raivokas vastustus painanut missään, vaikka silloin kysymys oli oikeasti Kuntaliiton rahoitusasemaa huomattavasti heikentävistä uudistuksista. Korjaisin joitakin keskustelussa esille nousseita väärinkäsityksiä. Ensinnäkin tämä laki ei johda siihen, että perusopetus sallittaisiin myös paperittomille lapsille, koska perusopetus on jo sallittu myös paperittomille lapsille. Toinen on esitetty, että näiden paperittomien ihmisten mieluummin kuin tulla meidän terveyskeskuksiin pitäisi palata omiin maihinsa. On hyvä huomata, että näillä kaikilla ei ole omia maita. Mukana on myös sellaisia suomalaisia, jotka ovat asuneet muualla, mutta paluumuuttajina takaisin Suomessa eivät ole vielä kotikuntaoikeutta saaneet. Ja sitten mukana on sellaisia ihmisiä, jotka ovat syntymässä tai syntyneet Suomessa, eikä heillä vielä omaa maata ole muodostunut. Mä en ymmärrä, minkä takia tässä yhteydessä niin innokkaasti puhutaan rikollisista, kun kysymys on kuitenkin ennen kaikkea lasten saamien terveyspalvelujen laajentamisesta. Onko tämä porukka ihan oikeasti sitä mieltä, että jos 5-vuotias astmapotilas tulee hakeen uutta astmapiippua, niin kysymys on rikollisesta tai ainakin potentiaalisesta rikollisesta, jonka mahdollisista taustoista meillä ei ole riittävästi tietoa, jotta voisimme sen astmapiipun antaa. Keskeisin muutos nykytilaan täällä tapahtuu nimenomaan lasten mahdollisuudessa saada terveyspalveluja, lasten mahdollisuudessa päästä lääkäriin. Se oleellinen kysymys, mistä me täällä nyt ollaan pohtimassa, on, että haluammeko Suomesta sellaisen maan, jossa sairas lapsi käännytetään terveyskeskuksen ovelta. Onko edustaja Rajamäki valmis seisomaan siellä terveyskeskuksen ovella ja sanomaan, että sori nyt, koita pärjäillä? Haluammeko me sellaisen maan, jossa abortti- ja raskauskuolemat kääntyvät jälleen nousuun vuosikymmenten päinvastaisen kehityksen jälkeen? Onko edustaja Zyskowicz valmis lähtemään tapaamaan naista, joka on menettänyt mahdollisuuden tulla enää koskaan raskaaksi, hakeuduttuaan pimeän enkelitekijän luokse, koska muuta mahdollisuutta tämä yhteiskunta ei ole antanut? Haluammeko me maan, jossa romutetaan ne pohjoismaisen kansanterveystyön universaalit periaatteet, joiden varaan keskeinen osa suomalaisesta menestyksestä, ei vain kansanterveydellisestä, vaan myös taloudellisesta menestyksestä on rakennettu? Mä henkilökohtaisesti toivon, että tämä laki ehtii mennä läpi. Jo sen takia, että tämä on yksi niistä laeista, että illalla kun mä menen kotiin nukkuun, niin voin ajatella, että vitsit, tänään todellakin olin ehkä pelastamassa jonkun ihmisen hengen, tässä tapauksessa ehkä raskaana olevan äidin tai lapsen hengen.